Ismo Laitala. Eduskuntaan Anneli Mansikkaa. Perunamuusia. Jalkahierontaa. Kaikkea tarvittavaa. takahuoneeseen. Lastasi, mut sitten jähmetyin kun etelin mä katsahin. Ai. Kamimmonen Jukka Palmu. enkelin kutrit ilmetty. Taneli. Järkkäilit kinkku hyllyllä. Homoja. Voinut olla vilkasematta sun Kaakeleita. hengi oli. Mozzarella. Kiisseliä. Sä lähdit Kassan alle piiloon. mietin mitä Perunamuusia. kassalla sulle nakkaan. Pulssi kohosti, Ja kyllä helpotti. sydän rupes hakkaan. Mummojen jälkeen tuli mun vuoro. Vähän Hymyilit mut Vankilaa. purnukoita putos. Rahkaset putket. oli lopputulos. Ensi tapaamisemme ei mennyt ihan. Oi. Korvat punaisena lähin vähinäni. Makuuhuoneeseen. Yeah. Ei vain Musta mies. Koko liha piivi. vieläkö on kaupan. Kaltaista sonolta kauan. Vain Luumukiisseliä. mä haluan justiin. Oisitko unikin oma Seksi Seppo. mulle mieli. Kassakihan Karlo. Kaltaista sonolta kauan. Vain 30 euroa. mä haluan. Elintarvikealalla täytyy pitää huolta hygieniasta.